No niin, tervetuloa. Tänään tosiaan tultiin Vertin kanssa tekemään lajitreeniä tuonne Suomen vahvimieskisoihin. Ja tässähän on jo ensimmäinen laji käynnissä. Kyllä. Ja ei oikeasti, meillä on tänään siis tarkoitus tehdä kottikärryn työntöä. Kyllä. Lavan vetoa eli rekan vetoa simuloida ja sitten otetaan vielä säkin lastausta. Juh. Ja Vertti on siis menossa kisaamaan alle 105 kilosia ja se on niinku älyttömän siistiä, että vaikka nyt vahva ja oma kuntosali pyörii Vantaalla, niin sä silti niinku edelleen esimerkillä näytät kaikille, että miten homma hoidetaan. Ja mulla siis vaikka ensimmäistä kertaa oot kisan vahvamieshommissa, niin mulla on sellainen oikeasti luulo, että Jiri joutuu tosi koville tänä vuonna 105. Niin, se on niinku, täytyy muistaa, että niinku se laji tausta on niinku tosi ohut niinku itellä, ja sitten Jirihän on niinku super hyvä siinä. Se on super vahva ja super hyvä, että sehän pärjää niinku siellä yleisessäkin niinku tosi hyvin. Että totta kai kisan pitää lähteä sillain, että ainoa asia mielessä on voitto. Ei, et se voi muuten panostaa sitä määrää, mitä se joudut panostaa. Mutta täytyy niinku realiteetti kuitenkin ymmärtää, mutta kaikki tehdään, mitä pystyy tekemään, niin kovaa reenataan sinne, kun pystyy reenaamaan. Että se, miten lopussa menee, niin se näkee sitten siellä. Kyllä, nöyrästi, mutta niinku ihan täysiä. Niin on täysiä, ei ole muuta vaihtoehtoa. Jouko Ahola valmentamassa ja mitä muuta. Niin, Jouko on mulla jo tuossa vetämässä. Hämeenlinnassa me reenaa niin normaalisti aina lajireenaa. Kaksi reeniä aina lajia viikossa ja Jouko on niitä siellä vetämässä. Ja pitää kyllä huolen siitä, että hirveästi löysäällä ei pysty, ja niin pitää ollakin. Et Jouko on semmoinen tosi vanha liitto, että asioita tehdään niin kuin sen työn kautta. Mm. Et se, mitä kisoissa tehdään, niin sen pitäisi olla tavallaan helppo verrattuna siihen, mitä sä oot joutunut reeneissä tekemään. Kyllä. Se on vähän niin kuin se mentaliteetti siinä. Niin mutta me on aina ollut sitä mieltä, että jos haluaa olla niin kuin tehokas harjoittelija, vaikka se kuntosalin harjoittelija, voisikin se sun pääjuttu. Niin. Mutta jos sulla on jotain osa-alueita, jotka on ihan pyöreä nolla, niin se haittaa sitä sun saliharjoittelua. Eli pitäisi olla sitä suorituskykyä, hapenottokykyä, että se pystyy tekemään kovaa pitkiäkin sarjoja. Kyllä. Et siltä pohjalta olen sitä aina miettinyt, että siksi siinä on aina ollut mukana sitä semmoista toiminnallistakin juttua. Ja ehdottomasti siis kaikille suosittelen, ja miksi itse nyt näitä vahvamies on mitenkin, on se, että saa enemmän ihmisiä kisaa. On alle 105 kilosten painoluokkaa. Suomen Voimalajiliitossa on alle 70 kilosten vahvamies kanssa luokkia, että niin kuin on ihan kaikille, että ei tarvitse painaa 150 kiloa. Kyllä, ei, ja sitten kun mennään, niin kun on testilaji niin nykyisen, että on ADT-soppari voimassa, niin silloin on kiva mennä, kun tavallaan kaikki on samalla viivalla sillä lailla, niin sit sun ei tarvi niin kuin olla 400 vetoa, että sä voit lähteä sinne kisoihin. Vaan voi lähteä testaamaan ja koittaa ja katsoa, miten käy. Että minäkin toivon, että tämän myötä sekä sinun ja itten ja kaikki muidenkin myötä, että, että laji saisi enemmän niin kuin semmoista näkyvyyttä ja laski sitä kynnystä. Ihmiset lähtee testaamaan niitä lajeja, lähtee käymään vähän kisoissa ja muuta, koska onhan tämä niin kuin, on tämä helvetin hieno laji. Kyllä. Lähdetään tekemään ihan ensimmäisenä kottikärryn työntö, joka on 280 kiloa tulee olemaan Suomen vahvimieskisoissa. Niin käsille. Käsille. Joo. Hei. Joo. Sä testasit sitä Suomen vahvimies kottaria. Onko toi ominaisuuksilta susta erilainen? Sillä varmaan ne renkaat olisiko vähän kauempana ollut tuolta. Ja sit se oli, ne renkaat oli jotenkin semmoset, että siinä alustassa se ei ainakaan mulla niinku missään vaiheessa tuntunut, että se lähtisi niinku rullaan. Niin joo. Ja siut koko ajan työntää sitä ihan samaa lajetta. Joo. Seila. Siinä ajatus.
Noin menee vielä kahdestaan. Silloin kun on kova grippi, niin ei tarvi ajatella. Tää oli kuolevainen joutuu ajattelemaan. Noin käy pokaaleen. Täällä reinotaan. Niitä kun sä saa niin paljon, niin. Tää niinkö Aholan Jouko sanoi mulle, kun se oli käynyt täällä. Tää on semmonen paikka, missä kaikkien pitäisi reinata vähän aikaa. Niin sitten niinku... Jos tietty... treenaa liian pitkää täällä, niin sit käy tolleen. Niin. Mut jos niinku treenaa sopivasti. Sopivasti, kyllä. Vaan pitää ajoissa osata lopettaa siirtyä. Niin. Joo. Täällä on niinku autistinen meininki, missä niinku... Missä on pakko keskittyä reenaamiseen, niinku se pitäisi ollakin. Tää on jo niin HC, että onko tää jo vähän niinku trendikäs. Ihan tota just ton. Tota. Just ton. Ota. Eikä panna. Sinne ihan ei. No, mä voin tehdä tänne. Siis. Siinä se. Tuo äsken pöytin kontohon leikataan tosta ja aitaa vaan se, kun saa asetun. Niin suoraan siihen. So, mut tiiätsä, kun on polvilämpärit, sit on vaippahousut, sit on kun trikoot, on niin paljon vaatteita, että vitsi kun tonne pöntölle, jos pitää istaa tonne. Joo. Se on kyllä kamala. Ennen kuin sulla on vaippahousut, niin. Et on mitään. Se, niin raju se on. Näytä vähän. Näistä siis näist ei tule niinku mikään sitten tuot läpi, että kun löysemistä tulee sit lahkeet niinku läpi. Näyttää pikkusen perse hyvältä farkuissa kuin nuo alla. Se antaa niinku ryhtiä. Hyvä. Työnnä, työnnä. No ulkona itse asiassa yksi 60 nyrkkeilysäkki. Tämä on rekoroomalaisen. Poika kyyti. Rupee olla ihan miehekästä. Kyllä. Täällä on Jesse vaan anoppi oikeesti. Meillä oli ihan ensimmäinen lajireen, kun aloitettiin Joukon kanssa tämä projekti, että tehdään ne kaikki lajit läpi, niin nähdään missä mennään. Niin se mentiin se kaikki 8 lajia. Mitä? Meillä meni joku 7 tuntia. Niin ja Jouko varmaan oli auttaa, oli auttoiko se lastaamisessa vai itse? Autto tietenkin, joo, niin kuin niin. Järjestää lajeja, joo. Niin jos miettii, että sitten... Mut kyllä se menee, kato pihalle, autonvedovirritykset ja... Niin. Ja tuota, niin kaikki mahdollinen. Kyllä siinä vaan... Koska treenasit seuraavan kerran? Siitä seuraavan niin. Kyllä se oli siitä niin kuin... Lähettiin sillä että 2 treeniä oli viikossa. Okei. Kivenosto on mulla ollut niin kuin vaikea. Joo. Niin tuota, tai minä en ikinä sitä oikein niin kuin saanut nostaa. Minä nostin niin kuin... Mulla oli 100 kilon kivi. Ja sitten minä nostin niin kuin tunnin ajan. Joka minuutti sen kiven aina. Huutaa 2, 1. Hyvä. Hyvä. Tota mennä vaan. No niin. Tää työn. Läpi tulee.
meillä on niinku selkeästi haastavampi toi kahva tossa. Niin se on helvetin paksu, mulla ei mene käsitystä niinku ympäri. Suomen vahvin mies kisoissa on 20-25 ehkä. Onko niin varmaan ihan maks? Onko niinkään paksu? Ei, sehän oli 20. Ihan maks 20. Se on jossain siinä. Toi on 30. Joo. Mutta talossa. Niin saa sitä niinku kireäksi sitä otetta, kun se jää niinku vajaaksi tuo. No haluatko, että me punnitaan, mitä tästä tulee nyt käsille? No katsotaan, mitä siinä on. Saadaan vähän kerran. Plus sitten, kun se ihan menee suoraksi, niin ehkä 5-10 niin. Kiloa voi tulla siihen. Kyllä. Mut se on varmaan aika. Mulla on niinku 300, mulla pysyy niinku normikahvalla vielä. Et sit kun tää on niinku vähän leveämpi ja vähän leukkaampi, niin se on varmaan aika. Tässä on varmaan niinku kisapaino. Niin varmaan on joo. Joo. Mitä kattoo, niin se ongelmahan tulee varmaan siinäkin jo sen gripin suhteen, kun sä nostat ton ilmaa, se on helvetin raskas nostaa. Sitten kun sä lähdet kävelee, kun se lähtee rullaamaan, sä pääset pystyasentoon. Mm. Kun se lähtee rullaan näin, niin se, että sä pystyt kirimään tollaista painoa niin. Niin jaloilla kiinni, että sä pääset siihen samaan rytmiin ton kärryn kanssa. Niin. Eli, luulisin, että se lähtee jo siinäkin. Niin kuin. Mitä Henkka sanoo, on siis se, että verhti ei ole vaan tarpeeksi nopea. Mä laitan vähän kovempaa. Hyvä! Nyt vaan työnnä. Läpi se tulee. Ei voi. Seuraavaksi meillä on tässä tällainen rekka. Ja sitten me mennään tonne istumaan. Tää on vähän tee itse ehkä suunnitelmat, mutta tää kyllä ajaa, tää on ihan sama kuin se laji. Kyllä. Ei mitään hajua, mitä se tulee olemaan painona käsillä. Markku sanoi, että köysi on tätä paksua. Se on kyllä. Se niinku mitta. Sillä ja mä niinku sanoisin, että on se saman paksunen köysi. Kyllä. Oho! Mähän en ole ehtinyt ottaa tätä ihan hirveesti, niin onks mä oon ottanut seisten, mä oon ottanut eri variaatioit. Mikähän tässä on niinku se? No sillä mitä minkin on katsonut noita videoita ja muita, mitä jengi tekee, niin pitäisi saada niinku sekä jaloista että selästä niinku sitä vetoa. Että. Mut sekin vaikuttaa aika paljon, mitä me on sitä vetänyt tuolla reeneissä muutaman kerran, niin et luistaako perse vai ei. Et sit jos ei luista, niin sit se pitää niinku vetää vähän sillä että se lantio on niinku käy vähän niinku ilmassa aina, kun siellä vedät niillä jaloilla. Okei. Okay. Miten tarvitsisit, onko hyvä lähteä seisteen? No kyllä mä sen eka vedon vetäisin seistä. Saa kropan painolla sen niinku kipata tuonne ensin. Kyllä kyllä. Et siitähän on niinku sulle niinku tosi iso etu tosta painosta, että sä pääset tästä kaataan. Joo. Kilpailija valmiina. Kyllä. Aika lähtee nyt! Ja vedä! Niin. Vetää! Ja hyvä. 13.38. Se on vähän kevyt ja se tulee niinku syliin se marus. Joo. Vedä, kyllä vaan. Ja vielä. Ja yksi. Järeä meininki. Lähti karkuun. Tossa pitää selkeästi toisen seis. Joo.
Hyvä. Kilpailija valmiin. Joo. Aika lähtee. Nyt! Vedä, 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 vedä! Hyvä! Vedä, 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 vedä! Ja hyvä. Äsken juuri melkein kivakin yksin pysähtyä. Vedä! Aika lähtee nyt! Hyvä! Vedä, vedä, vedä! Nyt hyvin tulee. Hyvä! Pitkä veto. Vedä, vedä, vedä! Hyvä! 20.7. Satana. Miten sä oot tätä muuten treenannut? Autolla. Käykää katsomassa tosiaan. Eikö se ole vahva YouTube-kanavalla? Sun ja Jirin. Oo, mun on Jiri Reini. Niin, siellä, missä jo. Ne vetää tota. Eikö... Niin me vetää linja-autoa. Joo. 17 tonni. Kyllä. Siinä on linkki kuvauksessa, käykää katsomassa ihmeessä. Se siinä kävi vähän hassusti, mutta käykää katsoa. Itse asiassa monihan ei sitä tiedä, mutta mähän olen sisäsoudun 500 metrin SM-hopeamitalisti. Hävisi ainoastaan tota Joel. Mikä hitsi se on? No, ei. No Joelille, ihan törkeälin kovalle soutajalle. Minuutti, oliks mulla minuutti 19 500 metriä soudussa? Mulla on vielä yksi ässä hihasta. Kunnan kimputakselta suoraan suusta saadut hammassuojat, mitä tosi moni niinku huippuvahva mies tietenkin ihan ilman mitään niinku rahallisia ajatuksia takana niin mainostaa. Joo. Näitä New Agein. Sulla on nyt ne. Mulla on nää. Näistä tulee ainakin 15% lisää voimaa. Kyllä. 3, 2, 1. Vedä! Hyvä, nyt on pitkä veto. Just noin, sieltä vaan. Hyvä. Vedä vaan peräkkäin. Noin, just noin. Vedä peräkkäin. Hyvä, vedä, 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 vedä. Minä siinä, olisiko se ollut jo niinku maalissa tossa. Onko niinku, että mieluummin laitan niinku, että päästän kokonaan irti, hyppään molemmilla käsillä. Joku ainakin mua käski, että kädet on aina peräkkäin. Joo. Ne ei oo ikinä näin. No varmasti, koska tämähän jää sitten vajaaksi, jos sulla on niin, kädet näin. Niin, että voimaa. Niin. Joo. Jos tehdään näin, että... Siä lähdet nyt siitä vaikka lastaan tuolta. Joo. Siä tuot säkin tähän. Joo. Sit kun sä oot tippunut, siä käyt 5 metriä juokseen tuolla, juokseen takaisin, me tiputaan sillä aikaa sen säkin tuohon. Tuon sen telineen 5 metriä taas tänne päin. Sit se taas lastaat sen tähän, käyt juokseen. Taas niin tarvii vaan vetää sitä. Vittu, jos olis johonkin muuhun tajunnut tämän kaiken kohistaa, kuin siihen, että miten saa vitun painavan säkin lastattua moneen kertaan peräkkäin, niin voitais olla jossakin muualla. Vois olla. Toi on helvetisti painavampi säkki kuin mitä kisoissa tulee olemaan. Oh. Kädenvääntöpöytä 103 senttiä. Sä oot tätä nostellut, ootko sä nostanut sen tosta vai pystystä? Siis on... Pystystä on kaatanut ja on ottanut pitki... Tai sä oot pitkittäin kantanut. Miten? Mikä? Mutta on sulla niinku näin. Joo. Vai pystyssä? Näin. Vai poikittain? Poikittain! Ahaa. Nyt se 5. Jos saat 5, treeni loppuu siihen. Jos en saa, niin sit se loppuu siihen. Hyvä.
menee hyvin. Yes. Hyvä. Noni. Kyllä. Yes. Kuudes vielä. Siinä on hyvä. Koska jos saat sen, niin rendi loppuu siihen. Totta. Tää kulma, joo, on puolivälissä. Kyllä. Jos on ylempänä, niin sit se painetaan alas. Joo. Sä katot sen sillä lailla, että se on niinku... Potkit sen sinne puoleen väliin. Sitten se ota täältä kiinni. Ja sitten opettelet se ote, että sun käy työssä näin. Mut sun rinta pitää olla kiinni. Se ei voi olla näin. Vaan niin alas pitää päässä, että rinta on kiinni. Kyllä. Sitten kun se rinta on tässä kiinni, sit vaan perät sen itteensä sieltä ylös. Mm. Bam! En edelleenkään ole voimamieslajispesialisti, mutta toi Mertti on niin... Harjuniemi, voimamieslajispesialisti. Mutta se, miksi tää niinku menee ihan jees, on se, että tämähän niinku on paininut kuitenkin. Se nosto on ihan samanlainen. Niin. Rinta kiinni ja tiukkauteen, niin sit nousee. Painispesialisti sen sijaan ole ilmeisesti. Sinne syvälle se tiukka se ote, purista rintaa vasten se säkki. Säkki rintaa vasten. Ja sieltä ylös, polvi kiinni ja tule jo! Jui, sillä idea. Se on vaippahousti. Estääkö, pääsikö tänne? Pikkusen niinku jostakin kiristä. No vähän. Mistä? Polvituista vai vaippahousista vai jostakin muusta? Polvituet saattaa ehkä. Vettihän itse asiassa sanoi jo, että se tulee voittaa tällainen. Soinko me niin? Taisit sä sanoa. Me sitä, että me on Lapi tuonut tämän laji? Aivan. Joo. Sä oot tämän lajin siis keksinyt. Minä olen tämän Lapi ihan keksinyt tämän lajin. Tämä oli... Tämä on ollut perinteinen häissä aina ohjelmassa. Oli aina tämä ja persepaini. Mitä on persepaini? Et sä tiedä? En tiedä. Kehä on semmonen noin... 4 metriä halka sieltä ympyrä häissä piirretään sen näin. Ja sitten tuuppa tänne näin. Tää pitää siis tehdä alasti, mutta tätä ei voi tähän. Ei, me ollaan sen ringin keskellä. Sitten mennään selin näin. Joo. Ja sitten mene kontalle. Näin. Kontalle, mene näin. Näin, niin kuin perseellä. Ja sitten perseellä työnnetään toinen ulos kentästä. Vähän saatana! Mä oon vissiin tän persepainin. Näitä katsomme siellä. Onkohan Suomen persepainin liittoa? Mä lähdin tuolta Rovaniemeltä, niin mulla oli muuta mukana kuin tuommoinen säkki 4-kone reeniohjelma. Ja niillä mä lähdin eteellä. Joo. Ja hyvin on pärjätty. Kyllä. Noin, se on tiukka sote. Rinta kiinni, rintaan kiinni se. Ylös, polvi kiinni ja kävele jo. Toi ote kuse, se ei oo kiinni. No ei saatana. Niinkö? Siinä kun päästiin irti. Napsahti jo niinku vai? Ei ku. Samaan aikaan kun päästiin irti, niin pääsi niinku sattumaan. Kävit 3 tunnin. Ehkä. Kyllä. Treeni. Kyllä. Oli hauskaa. Oli kyllä törkeä hauskaa ja nyt tossa niinku just tän takia näitä pitää tehdä, että näkee vähän missä menee ja sitten niinku säkin pystyis antaa niin paljon hyviä pointteja tosta säkistä, mitä sit pitää ruveta parantaa. Tässä on kuitenkin vielä, no kuitenkin on vielä aikaa sitten parantaa selkeästi kyllä noita. Ja, kyllä. Kisoi toivottavasti näillä näkymin pääsee katsomaan Turussa paikan päällä ja hurraamaan Vertti 105 voittoa. Ja overall top 3 ensimmäisellä kerralla. Ei mitään paineita tietenkään. Ei, ei, ei mitään. Säkin nyt kuvat vahvan kanavalle. Joo, mä teen sinne niinku seurantaa vähän tästä
valmistautumisesta itsekin, niin saa sieltä hauskoja muistoja itselle ja sitten saa jengi seurailla, mitä siellä tapahtuu siellä meidän reeneissä sitten. Mutta otetaan kimpassa ehdottomasti uudestaan, kun mennään vaikka Hämeenlinnassa käymään joku päivä. Niin. Sinne pitää ehdottomasti lähteä joukon oppiin ja varmasti otetaan kamerakin sinne mukaan. Niin. Kiitos tosi paljon, kiitos itselle, tuli. Oli mukava käydä. Oli. Rock, rauha ja rakkaus. Kyllä.